että Pekka tuntevat vihdoin löytäneensä sen oikean. Pekalla on takanaan pitkät suhteet. Myös Annen viimeisin liitto kesti pitkään, mutta sitä edeltävät suhteet olivat lievästi sanottuna epämääräisiä. Mä oon ollut 3 aikaisemmin, mutta niitä ei mun mielestä sille ei voi sanoa, että mä olisin ollut naimisissa, koska mä oon ollut tosi humalassa, kun mä oon mennyt naimisiin. Että mä en esimerkiksi 2 naimisiin menoa muista ollenkaan. Siis ei mitään hajua ole, Mutta sitten noiden tyttöjen isän kanssa, että sen kanssa mä olin sitten 17 vuotta. Mutta että ne kuuluu siihen mun entiseen elämään, nämä mun 2 entistä. Mutta eihän ne kestänytkään kyllä. Poikaystävät tai aviomiehet taisi joutua vankilaan, että ne oli semmoisia hyvin lyhkäisiäkin. Enkä mä kyllä muistanut toista, että mä oon mennytkään sen kanssa, mutta Anne on päihderiippuvainen, mutta ollut niin sanotusti kuivilla jo 18 vuotta. Niinpä Anne ei ota mitään päihdyttäviä aineita. Siitä huolimatta hänellä ei ole mitään sitä vastaan, että hänen häissään tullaan käyttämään alkoholia. Alkoholipitoiset tarjottavat Anne päättää noutaa esikuntineen Tallinnasta.